Sitten meillä on iloisempia uutisia. Kutsuisin tänne eteen Ivan Trendafilovin ja Maija Trendafilovan. Tervetuloa. Me liitämme heidät tässä tilaisuudessa sitten Seinäjoen adventtikirkon jäseniksi, koska me olemme saaneet tänne todellakin me saamme siirtokirjeen sieltä Varnasta, täältä Slavi Chirpan Lieviltä. Chirpan Lievi. Joo. Oliko se Varnassa? Joo. Varna, joo. Ja heidät on aikaisemmin adventtikirkon jäseneksi kastettu Ivan vuonna 2000 ja Maija vuonna 1999. Ja Ivan Mirchev on se pastori, joka on heidät kastanut. Ja sieltä Varnasta, niin Orbitan kirkosta, he lähettivät tällaisen siirtokirjeen ja he suosittelee lämpimästi heidän jäseneksi ottamista täällä heidän uudessa kodissaan. Ja näin me sitten seurakunnan jäsenet me voimme käden nostulla äänestää ja toivottaa heidät tervetulleeksi tänne Seinäjoen seurakuntaan. Näin. Näin. Ja sitten me pidämme lyhyen rukouksen tässä. Taivaallinen hyvä Isä, me kiitämme Ivanista ja Maijasta tässä. Herra, me kiitämme siitä, että olet lähettänyt heidät tänne Seinäjoelle ja olemme jo saaneet tässä nauttia niin sen Ivan ja Maijan työn hedelmistä. Ja he on paljon auttanut minuakin, kun minun auto on jättänyt jonnekin tuonne tien päälle, niin minä olen vaan voinut soittaa Ivanille. Herra, sinä olet lähettänyt ja käyttänyt Ivania siitä työssäsi. Herra, saakoon tämä jatkua tämä yhteistyö meillä tässä seurakunnassa ja saakoon. Kiitos, että sinä olet tällä tavalla siunannut meidän seurakuntaa ja kiitos, että jatkossakin siunaan heidän perhettä ja elämistä täällä Seinäjoella. Rakkaan vapahtajamme Jeesuksen nimessä ja veressä. Aamen. Kiitos. Kiitos.